Mä oon nyt parisen kuukautta käyttänyt Suomeen hetki sitten saapuneita Real Techniquesin meikkisiveltimiä ja ajattelin niistä nyt tehdä teille sitten ton arvion. Ja tosiaan mä tilasin nämä siveltimet pretty.fiin kautta. Ja mä tilasin muutaman semmosen setin ja sitten pari yksittäistä sivellintä. Ihan sen takia, että ne kiinnostaa tosi paljon ne kyseiset siveltimet, koska mä oon nähnyt niitä monilla YouTube beauty-guruilla käytössä. Ja sen takia sitten halusin nekin tilata. Ja muutenkin mä oon kuullut tosi paljon hyvää Real Techniquesista. Ja sen takia sitten halusin ne kokeiluun. Että onko ne tosiaan niin hyviä kuin kaikki niistä sanoo, että ne on. Ja voin sanoa, että mä oon ollut tosi tyytyväinen. Ja tosiaan mä tilasin 3 eri settiä ja 3 eri yksittäistä sivellintä. Ja ne yksittäiset siveltimet, mitä mä tilasin, oli Expert Face Brush, eli sivelin meikkivoiteen tasaiseen levittämiseen. Mä luen suoraan täältä paketin. Kyllä, minä olen säilyttänyt nämä paketit melkein 2 kuukautta. Eli sivelin meikkivoiteen tasaiseen levittämiseen. Ja miltä se sivelin sitten niissä näyttää, on tällainen tommonen jäykkä. No ei ihan flat top kuitenkaan. Mutta kuitenkin tämmönen. Ja sitten tosiaan jokaisessa siveltimessä lukee täällä aina, että mikä se sivellin on. Ja tätä mä käytän enimmäkseen vaahtomeikkivoiteen kanssa. Että sitten mulla on toinen nestemäinen meikkivoide, mihin mä sitten käytän stippling brushia. Eli siis tällaista. Eli mä oon kokenut, että tää on paras joko semmoisen vaahtomeikkivoiteeseen tai sitten semmoiseen kiinteiseen meikkivoiteeseen. Että on sitten mulle parempi tohon nestemäiseen meikkivoiteeseen. Ja sitten toinen yksittäinen olisi taas powder brush, eli siis iso ja pehmeä meikkisiveli puuterin revittämiseen. Ja tää on tämmönen oikeasti tosi huke, tosi iso ja pehmeä ja tosi hyvä. Tuotetta ei ole koskaan liikaa tähän. Tämä puuteria ei koskaan tule tähän liikaa. Et siitä mä oon tosi onnellinen, että osaa meinaa puuterisiveltimistä tulla vähän liikaa sitä. Siitäkin olen tykännyt paljon. Ja kolmantena yksittäinen, minkä mä tilasin, on blush brush. Eli pehmeä sivelin poskipunan levittämiseen. Ja se on tän näköinen. Siinä on sitten taas pinkki varsi. Eli siis näissä varsissa on 3 eri väriä. Toi oranssi, sitten tää pinkki ja sitten liila. Ja liilat on silmämeikkiin. Noi on sitten noi oranssit taitaa olla niinku kasvojen pohjustukseen. Ja sitten nämä pinkit on sitten jotain muita. En mä oikein niinku, en tiedä onko tää tarkka tää värikoodi vai ei. Mutta tosiaan tää blush brush on tämmönen röspä ja vähän kapeneva. Tämmönen iso pehmeä sivellin. Ja tässäkin on se, että tähänkään ei tule liikaa tavaraa, ellei sä oikeasti pyöritä sitä 5 vuotta siellä. Ja tosi hyvin saa siis niinku laitettua sitä poskipunaa. Sitten ensimmäinen toi sarja, minkä mä otin, niin on Core Collection. Elikkä meikkisiveltimet upean meikkipohjan tekemiseen kätevässä säilytyskotelossa. Eli kaikissa näissä, missä tuli useampi toi sivellin, niin niissä on myös sitten oli semmoset kotelot näille, mitkä saa pystyyn. Mut mulla ei ole niitä koteloita nyt tässä, ne on tuolla jossain mun laukkulaatikon perukoilla. Tämmöset
sivellintä. Eli Puffing Brush, joka on siis Ideal for Coverage Application for Powder and Mineral Foundation. Eli tätä voi käyttää sekä puutarin että mineraalimeikkivoiteen kanssa tai levittämiseen. Mutta mä käytän tätä siihen, että mä häivytän aurinkopuutarin tällä, koska mä en koe, että tää Contour Brush, eli tämä häivyttäisi mulla tarpeeksi hyvin. Tää on aivan ruskea, kun mä en oo tätä pessy, mutta siis tässä on se hyvä puoli, että tää on pieni. Joku laittaa näin, niin siis sen saa tosi tarkasti siihen, mihin sen haluaa. Ja sitten tällä kun sen häivyttää, niin se häipyy tosi helposti. Eli nää on mun niinku bronseri, aurinkopuutari ja toi kasvojen muotoiluun tarkoitetut brushit. Meikkisiveltimet mulla. Puhun mä liikaa englantia sekaisin. Mutta tosiaan näitä mä käytän ja nää on tosiaan toiminut. Sitten on Detailer Brush, eli siis kasvojen yksityiskohtiin. Tää näkyy varmaan tosi huonosti. Se ei nyt tarkenna, mutta siis tosi pieni tämmönen peitevoidesivelin oikeastaan, näin mä sanoisin. Ja tosiaan tätä voi myös käyttää huulipunan kanssa, mutta mä oon käyttänyt tätä kyllä ton peitevoiteen kanssa, jos pitää tarkasti jostain joku peittää. Ja sitten on Pointed Foundation Brush, eli tämmönen pieni meikkiversivelin tämmönen lättä, niin kuin yleensä perusmeikkiversivelin on, mutta tosiaan tää on pienempi kuin normaalisti. Yksityiskohdat on helppo tällä tehdä. Sitten seuraava, jos mä otan tommia. Travel Essentials on seuraava setti, minkä mä otin. Ja tähän kuului sitten miksi mä en ole laittanut näitä järjestykseen? Missäs tuolla? Nämä 3 sivellintä. Eli tärkeimmät meikkisiveltimet matkalle käytettävässä säilytyskotelossa. Ja tosiaan se näistä varsista, että nämä on alumiinia. Eli kestää kyllä hyvin. Ja näistä on sitten Essential Foundation Brush, eli perusmeikki voidesivellin. Tosi hyvä. Monesti kun mulla on ollut näitä tämmöisiä meikkivoidesiveltimiä, niin ne on jättänyt aivan jäätävät raidat mun naamaan, kun mä oon laittanut meikkivoidetta, mutta tää ei. Tää ei jätä. Ja tätä voi myös tietysti käyttää peitevoiteelle, mutta mun mielestä tää on vähän liian iso peitevoiteelle, niin kuin mitä mä käyttäisin peitevoiteelle. Multitask Brush, eli siis poskipunalle, puutarille, bronzerille. Mä käytän highlighterin kanssa tätä. Ja tosiaan sopivan iso siis puutarisiveltimeksi, mutta sitten taas ei liian iso esimerkiksi just aurinkopuutari tai poskipunasiveltimeksi. Ja viimeisenä on sitten Domed Shadow Brush, eli tämmönen aika littana tuomivärisivellin. Toimii hyvin. Sitten mulla ei ole niinku mitään semmoista isompaa sanomista, että mulla on sitten noista muista silmäsiveltimistä. Eli tämä on sitten Starter Set. Eli meikkisiveltimet täydellisen silmämeikin tekemiseen kätevässä säilytyskotelossa, ja sieltä löytyy tämmöiset näin. Tämmöiset 4. Eli Base Shadow Brush, eli siis potkin kameraani. Ihan siis niinku mitä tulee silmäluomelle. Luomiväri, niin sen laittamiseen. Ja siihen mä oon käyttänytkin, on ollut tosi hyvä. Tai sitten mikä tulee tonne
silmävakoa, niin se on toinen, mihin mä oon käyttänyt ennen kuin mä oon niinku sen blendannut sieltä tai hävyttänyt sieltä. Sitten on Deluxe Crease Brush, eli häivytyssivellin. Tai siis tonne silmävakoon voi käyttää kanssa. Mä oon tosiaan käyttänyt häivytyssiveltimenä ja toimii aivan loistavasti. Ennen on ollut silleen, että pitänyt 5 minuuttia häivyttää sitä ennen, että se näyttäisi vähän siltä, että se on häipynyt. Mutta tällä se hoituu tosi nopeasti, että on sopivan jäykkä siihen, että sen saa häivytettyä hyvin. Mutta sitten taas ei ole liian jäykkä siihen, että se olisi vaan semmoista ei liiku mihinkään. Sitten Accent Brush, eli tämmönen pikkunen luomivärisivellin, millä voi tehdä esimerkiksi silmänurkat highlighttaa tai tehdä jotain yksityiskohtia siihen luomiväriin. Mä esimerkiksi olen käyttänyt tätä niinku alaluomelle, jos laittaa ripsiväriä tai just silmänurkkiin. Ja mä ennen tätä itse asiassa tein semmosen, ei se varsinaisesti ole meikkitutoriaali, mutta kuitenkin semmosen, no itse asiassa tähän meikkiin tämmösen pienen videon. Ja siinä mä käytän tätä justiin tänne alaluomelle ja tonne silmänurkan highlightaamiseen. Ja sitten Pixel Point Eyeliner Brush, eli eyelinerisivellin. Se näyttää yllättävän isolta toi pää, mutta siis mä olin ensin kanssa vähän skeptinen, että hetkinen, että toi pää on tosi iso, kun nämä muut eyeliner brushit, mitä mulla on, niin niissä on paljon pienempi toi, kun vertaa. Mutta siis toimii kuin unelma. Saa tosi ohuenkin, mutta saa sit myös semmosen dramaattisen rajauksen, jos haluaa. Että monikäyttöinen siinäkin. Ja sitten viimeinen on Brow Brush, eli siis kulmakarvasivellin. Ja näin tää tekee tehtävänsä erittäin hyvin. En voi niinku valittaa. Kulmakarvasivellin yksinkertaisesti, joka hoitaa hommansa. Hyvä sille. Ja sitten tosiaan tässä oli nämä siveltimet. Ja noilla seteillä taisi olla hintaa 20 per setti muistaakseni. Ja sitten nämä oli nämä yksittäiset, olisiko ne ollut 10 about vai vähän päälle. Ja tosiaan Pretty.fiistä löytyy ihan sillä, että joko haette Real Techniques tai sitten menette vaan katsomaan sieltä Make-siveltimien kautta. Niin varmasti löytyy noita. Ja mä en tiedä, onko sinne tullut nyt lisääkin vielä. Mun pitää käydä tarkistamassa itse, koska mä haluaisin noita lisää. Koska ne on tosiaan ollut tosi hyviä. Nyt nämä on mun Coastal Sensin siveltimet ei perä vertoja ollenkaan noille Real Techniquesille, että ne on tosi hyviä. Mutta asiasta kukkaruukkuun. Jossain vaiheessa, kun tulee toivottavasti tälle blogille täyteen joko 35 tai 40 lukijaa, mä en ole vielä päästänyt, siis 35 tai 40 rekisteröitynyttä lukijaa, eli nyt vaikka seuraat tätä blogia ja vaikka ajattelisit, että no on täällä varmasti jo niinku 35 tai 40 seuraajaa, mutta ne ei vaan kaikki ole rekisteröityneitä. Voi ollakin, en tiedä. Mutta se, että rekisteröityneitä lukijoita, niin mä järjestän pienen arvonnan. Mä en ole vielä keksinyt, että millä tavalla mä sen arvonnan toteutan, mutta kuitenkin se on se, että rekisteröityneitä lukijoita kun on sen verran, niin sitten se arvonta järjestetään. Siinä on yhtenä palkintona tää Real Techniquesin Powder Brush. Ja syy miksi tämä on siinä on se, että mä tilasin näitä vahingossa 2, mutta ei se mitään. Musta on tosi kiva, että mä voin tän sitten arvonnan voittajalle lahjoittaa, koska mä olen itse tähän erittäin tyytyväinen. Ja myös sen lisäksi jotain muuta pientä. Mä en ole vielä tiedä mitä, koska mä suunnittelen sen asian sitten, kun se on lähempänä, koska tällä hetkellä on 29 rekisteröitynyttä lukijaa, joten vähintään 6 rekisteröitynyttä lukijaa tarvitaan lisää, että tää toteutuu. Mutta katsellaan sitten, kun se on lähempänä, että mitä muuta. Ja mä ilmoitan sitten blogissa totta kai siitä, kun se arvonta lähtee käyntiin. Tai se osallistuminen arvontaan lähtee käyntiin ja sitten kun se arvonta on ohi ja totta kai voittajalle henkilökohtaisesti tulee sitten ilmoitus. Toivottavasti tästä oli teille jotain hyötyä. Ja mä yritän teille taas kuvata lisää videoita pian. Koska nyt mulla on hyvä kamerakin ja mä vihdoin löysin oikean paikan tähän videoiden kuvaamiseen.
Mutta nauttikaa päivästä, illasta, milloin ikinä mä tän saankaan uploadattua teille. Ja kesä tulee ja mä palailen taas joko kuvilla tai videolla tai tekstillä tai millä ikinä blogiin. Moi moi!